viime kerralla, kun olimme koolla, niin mä muistelen, puhuneeni silloin siitä, että miten voi ihminen olla syntinen. Ja rakkaat ystävät, tehän osoitit, että minä olen todella syntinen mies. Eikö se tullut sillä lailla esille? Mm-hmm. Sinulla on meidän toivo. Onko? On. No hyvin, on sitä toivoa yrittänyt, että se pitää kyllä. Mm. Mutta tässä nyt muutaman viikon aikana, mitä minä olin sulatellut näitä, niin minä tulin havaitsemaan sen, että on niitä ehkä muitakin syntisiä kuin minä. Ja nyt minä ajattelinkin olla semmoinen härski hartikainen oikein noin, että minä osoitan toisia sormilla, että te olette syntisiä. No me muistamme semmoisen asian tuossa Raamatussa, että siellä oli semmoinen kuin Abrahami, joka oli hyvin kuulijainen Jumalalle. Ja Jumala mielistyi tähän Abrahamiin ihan todella teolla. Mutta Abrahamilla oli semmoinen pikkuinen ongelma, että siellä ei ollut jälkikasvua, jota hän oli toivonut koko suuren pitkän ikään. Mutta Jumala oli kuitenkin luvannut hänelle ja hän sai myöskin sen sitten. Ja oli siinä, mutta sitä ennen hän oli luvannut myöskin Abrahamille tämmöisen lupauksen, että sinun siemenessäsi ja siinä suvussa, mikä sinusta lähtee, se on semmoinen kansa, sitä nousee suuri kansa, lukematon kansa, joka on siunaukseksi ja joka on minun omaisuus kansalle. Jumala otti tämän Abrahamin siemenessä lähtevän Iisakin jälkeläiset niin omaisuus kansakseen. Ja toivoi myöskin sitä, että tämä kansa nyt sitten noin niin kuin eläisi hänen tahtonsa mukaan. Jumala on semmoinen ihmeellinen tarkoitus, että tätähän myöskin haluaa ihan jokaiselta ihmiseltä, joka maan päällä on liikkunut, liikkuu tällä hetkellä tuo liikkumaan. Eikä siitäkin syystä, koska kuten sanotaan, ajatellaan näin, että kun ihminen syntyy, niin se syntyy siitä, että on kaksi ihmistä, on mies ja nainen, ja heidän yhteen tulonsa saa aikaan sen, että tuot ihan yhdeksi lihaksi ja siitä syntyy sitten pienokainen. Mutta se ei ole näin yksiselitteinen. Raamattu sanoi siellä vanhan testamentin puolella, että Jumala sanoi näin, että jo äitisi kohdussa minä kudoin sinut kasaan koko. Jo äitisi kohdussa. Sellaisesta niin pienestä, että silmä ei erota, niin pienessä solussa Jumala rupesi kasvattamaan ihmistä. Ja niin kuin minusta sanoi niin hienosti sanottu, että hän kutoi koko äitinsä kohdussa. Ja se tarkoitus oli myöskin sitten se, että tämä kudottu syntynyt ihminen olisi sitten elänyt Jumalan tahdon mukaan sitä eteenpäin, kun hän syntyi ensimmäisen parakautta tekee. Ja sitten eteenpäin siitä, että hän eläisi Jumalan tahdon mukaan. Tämä oli Jumalan tarkoitus. Ja tästä Abrahamin siemenestä kasvoi todella suuri kansa. Ja me muistamme, kuinka Jumala oli johdattanut tämän kansan sieltä Egyptistä. Ja sitten sitä ennen hän oli pelastanut nälkäkuolemasta, kun siellä Egyptissä oli sitä viljaa, mutta siellä muualla ei ollut. Siinä olisi kuolleet nälkä, mutta Jumala oli heidän kanssaan, eli johdotti. Ja sitten hän sanoi, että nyt lähdetään sitä orjuudesta vapauteen, että te saatte sen maan oman sen, jonka minä olen teille suunnitellut. Ja näin tapahtui. Mutta siellä matkan varrella tapahtui myöskin jotakin hyvin ihmeellisiä asioita, jota minä tässä vuosikymmenen aikana taaksepäin tässä ihmettelin, ja minä ajattelin, että pitää olla todella retaalle porukkaa tuo, että kun Raamattua lukee, niin tällä sivulla Jumala siunaa niin ihmeellisesti, aineellisesti, taloudellisesti ja myöskin hengyllisesti. Mutta seuraavalla sivulla, viimeistään seuraavalla sivulla, tämä kansa on hylkäämässä Jumalaa. Tämä, joka on antanut heille kaikkea, mitä korpivairauksia esimerkiksi tarvitsee. Ajatellaan, että 40 vuotta kallion erämaassa kuljetaan. 40 vuotta! Joo.
Napuska ei loppunut koskaan. Ei vaatetus loppunut koskaan. Eikä mikään muukaan. Vesi loppunut. Vettä tuli kalliossa ja kallion rakolossa ja muualla. Elivät ihan. Ja jos jotakin muuta puuttuu, niin Jumala lähetti sitten tätä mannaa sinne elämään, että siitä saattiin sitä kakkuja tekemään. Mikä oli sitten se tulos sitten, kun hän olivat saaneet maansa täyteen näin? Se oli aina yhdessä kapina Jumalan puolella. Ja nyt haluankin lukea tuossa yhden semmoisen pätkän, joka koskettaa aika samalla vahvasti. Se on täällä Jeremian kirjan toisessa luvussa. Ja täällä sanotaan tällä tavalla. Jumala nimittäin puhui Jeremian kautta omaisuuskansalleen Israelille tällä tavalla, että onko mikään kansa vaihtunut Jumalia, vaikka ne eivät olekaan Jumalia. Mutta minun kansani on vaihtanut kunniansa siihen, mistä ei ole apua. Hämmästykää tästä te taivaat ja kauhistukaa, tyrmittykää, sanoo Herra. Sitten minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin. Minut, elämän veden lähteen, he ovat hyljänneet ja hakanneet itselleen vesisäiliöitä, särkyviä säiliöitä, jotka eivät pidä vettä. Siis kaksinkertaisin synnin oikein oli tämä Israelin kansa, Jumalan omaisuus kansa, jota Jumala oli ihmiset silloin tehnyt, että he olivat heittäneet Jumalan sivuun ja rakentaneet epäjumalia. Niin kuin siinäkin siinä muistamme sen ihmeellisen tapahtuman siellä, kun Moses liikui siellä vuorella ja kansa vähän pitkästyi siinä sitten, että he sanoivat Joosualle, että kuule nyt tarvitaan Jumala tänne. Että tuokapa tuota kullat tänne ja tehdään siitä kultainen Jumala. Ja tehtiin kultainen vasi. Ja se oli hirvitys Jumala. Niin tuota tämmöistä oli koko tämä Israelin kansan vaellus tällä. Ja ollut aina tähän päivään asti. Ja tuota, tätä minä ystävät ihmettelin monta kertaa. Ja vielä sitten, kun tuota Jumala aina kuristikin tätä kansaa, niin miten sitten tapahtui? Minäpäs luen sen, mitä sitten tapahtui. Kun Jumala oli kuristanut monella tapaa, niin se tulos oli sitten tämmöinen. Se tullut tästä jossa Jesajassa esiin. Voi syntistä sukua, raskaasti rikkonutta kansaa, pahan tekijän siementä kelvottomia lapsia. He ovat hylänneet Herran, pitäneet Israelin pyhä pilkonaan. He ovat kääntyneet pois. Mihin pitäisi teitä vielä lyödä, kun yhä jättätte luovumuksenne? Koko pää on kipeä, koko sydän sairaat. Kantapäistä päälakeen arki ei ole tervettä paikkaa, vain haavia ja mustelmia ja leikkiä leikkiä, joita ei ole usennettu, sidottu eikä öljyllä peli. Vaikka Jumala näin voimakkaasti omaisuuskansansa kuristikin, niin he olivat päättäneet, että epäjumalalle me haluamme elää, epäjumalin tahdimme. Ja kyllä Jumalalla varmasti oli hirveän suuri suru monta kertaa siitä, että miten tämä on mahdollista. Miksi tämä minun kansani hylkää minut? Kun tässä sanotaan näin, että pakanatkin ovat omille jumalilleen uskollisempia, että he eivät muuta Jumalaa. Heille se Jumala, mikä on itse tehty joskus, se riittää, eikä siinä paita Jumalaa. Mutta tässä emäjumalan kohdalla, niin tätä Jumalan kohdalla niin on tilanne toinen. Että tällä kansalla, tällä ihmiskunnalla oli niin hirveän suuri vetoomus tehdä itsellensä Jumala. Ja sehän tässä ihmisen, tässä systeemissä onkin, että me olemme niin kuin Cassio Clay, haluaisi olla suurin ja kaunein ja nyrkkeilijä.
suurina kaunina, ja se on siellä meidän takin sisässä. Minä haluan olla suurina kaunina. Ainakin jotain tapauksessa huomattavasti parempi tuntuu kauhean. Se tulee kaikissa meidän elossamme arkipäivässä sunnuntaipäivänä esiin. Minä. Minä olen sen joskus ajatellut ystävät, että mistä se voi sellainen johtua. Tuntuu, että kun näitä pannaan nämä pakanat, joilla on epäjumalat, ja sitten nämä uskotut, he kristikutussa ovat ihmiset vastakkain. Että mistä se johtuu? Minä olen tullut siihen tuloksen, että kun meillä ei ole tuota noin niin taistelun lihaa eikä verta vastaan, vaan henkilöntöjä vastaan, niin siellä perkele jyllää niin voimakkaasti, että se katsoo, että tämä kristin usko, koska se tietää tarkkaan, että se on ainut usko ja uskonto, joka vie perille taivaassa. Se on ainut. Ja kaikki muut on ihan pelkkää pötyä. Ihan kerta kaikkea tuota noin höpö juttuja. Niin totta kai, koska sotaa teillä on olemassa, niin saatana yrittää hävittää tämän ristin uskon niissä ihmisissä, jotka ovat ottaneet Jeesuksen vastaan. Yrittää tehdä kaikkensa, että ne luopuisivat. Ja siinä se käyttää kaikkea valheellin voimaa. Se on kaikkea valheen voimaa. Ja tämäkin on semmoinen valheen voima, että tämä, jonka minä rakennan tämän Jumala itselleni, se on ehdottomasti voimakkaampi kuin tuo Jumala, missä Raamattu puhuu. Siitä on niitä vaatimman paljon esimerkkejä. Siitä on tässä nyt, minä taisin mainitakin viime kerralla siitä, että kun on sellaisia ajatelmia tässä ajassa, että jotkut uskovat, että Jumala on tehnyt kaiken luon kerran. Se pitäisi myöskin yllä. Ja tulee loppuun saakka tämän aikakauden historiassa olemaan kuviossa mukana, myöskin historian tuolla puolella. Niin sitten toinen on sillä, että uskotaan näin, että Jumala on nähtäväksi luonut kyllä kaiken, mutta se ei ole niin, että hän on käynyt vähän väsyneeksi jo vanhaksi, että se ei enää kerkeä eikä pysty pitämään tätä kaikkea niin kuin hanskassa, että se kaikki menisi niin kuin piirustuksen mukaan hyvin. Ja se on aika yleinen. Sitten se kolmas porukka on sitten, joka ei usko alkuun, kun ei alku aika loppu. Ja eikö se ystävät näin ole, että me elämme ajassa, jolloin ajatellaan näin, että joo, kyllä Jumala on luonut tämä homma. Mutta kyllä sitä, että tämä ihmisen ottaa tämä homma hanskaan, sitten se menee niin kuin maariin. Ei se ole ystävät näin. Ei kerrota kaikkea siellä näin. Ja kun minä näitä ajatellut tässä menneen vuosikymmenen, niin kyllä minä olen osoittanut sormella, että kyllä te olette aika porrosaisia. Te olette aika porrosaisia. Niin. Mutta sitten kävi niin, että kun minä näin sen osoitin sormella johonkin suuntaan näin, niin satuipa huomaamaan, että mihin suuntaan on kolme muuta sormea osoittaa. Ja ne osoittivat tähän suuntaan. Kysyvät, kun minä olen ajatellut sitä, että tämäkin Eurooppa, joka oli kerran erittäin kristitty maa. Opetuslasten paapelin ja kumppaneiden lähetysmatkat suuntautuivat tänne Eurooppaan, tuonne Välimeren pohjoisrannalle ja sinne niihin. Ja siellä syntyi ihmeellisiä seurakuntia. Ihmetyskirja puhui niistä, että miten siellä oli elävää toimintaa alussa. Oli elävää toimintaa. Ja sitten kun se laajeni koko Eurooppaan, niin että mekin täällä Suomessa olemme saaneet nauttia tästä kristinuskon näistä tiedoista ja että mitä se sisällä. Se on ystävät ihan puhtaasti tämä se punainen lanka siellä, että niin kuin siellä sanotaan, että näin, että varma on se sana ja varteen ottamisen arvoinen, että Jeesus Kristus on tullut syntisiä pelastamaan. Amen.
Hän on tuon punainen lanka. Ja hän on tullut myöskin pelastamaan sinut ja minut ja myöskin koko maailman ihmiset. Aamen. Jokaisen ihmisen. Mutta sitten, vaikka me tämän tiedämme, niin miten on se kansa, että miten paljon tämä ajatus saa pesää meidän silmässämme? Olenko minä vakuuttunut siitä, että Jeesus Kristus on tullut minunkin takia? Vaikkapa tuon naapurin takia, joka on niin syntinyt. Kyllä se on ystävä tullut nimenomaan lähtökohta on se, että hän on tullut minun takia. Että minä uudistuisin. Että minulta saattaisi sanoa sitten, että mene kertomaan niistä hyvistä teoista, mitä sinä tiedät, mitä on tapahtunut siellä, missä Jeesus toimii. Että se menisi niin, että jos ei tunneta. Ystävä, kun minä olen tätä ajatellut niin, enpä minä tässä enää viime vuosina ole paljon sanomalla osoittanut niitä israelilaisia. Eikö tätä Suomen kansaa, vaikka tässä on siunattu niin kerta kaikkea ihmeellistä. Täällä on herätysliikkeitä enemmän kuin missään muussa maassa. Että kun Rumania pikkusen tämä tuli saapumaan, niin Jumala on herätellyt jonkun herätysliikkeen. Tuo meille uudistamaan sen uskon niin, että siellä olisi elävä kristillisyys. Onko ne yhdenkään sormilla laskettavissa tämä herätysliikkeen? Joo. Ja sitten muutenkin pitää nyt ajatella nuo viimekin sodat, mitä oli, niin analyytikkojen mukaan meillä ei olisi ollut mitään mahdollisuutta pelastua. Vaan meillä olisi ollut niiden ajatusten mukaan niin jouduttava Venäjän vallan alle. Ja siihen hirvittävään kurimukseen, jota nämä muut pikkuvaltiot tässä Venäjän ympärillä joutuvat kokemaan. Meillekin sanottiin, että kohta se on siellä. Mutta Jumalalla oli joku tarkoitus, että hän ei sitä saunut. Hän oli koko ajan tämän porukan mukana. Ja on näkemässä näin. Hän oli hoitamassa jokaisen ihmisen kohdalla siellä. Ja siinäkin on joku tarkoitus ollut alun pitäenkin, että me säilymme vapaana ja räipatuus. Ja mitenkään mistä kaikkein suurinta ihmeellisestä oli nyt se, että tämä jukuripaa kansa puhusi yhtenä miehenä Jumalan puoleen sota-aikana. Siinä kun Paasikivi lähdettiin rauhanneuvotteluihin, niin mitenkään se lähdettiin? Ja varmaan siellä taputettiin olalle ja nykyään pyttyyn sanottiin, mutta se kansa, mitä siellä oli, peisesi virittää, Jumala on pilinto. Ja vahva turva aika. Hän piti meissä huolta. Miten tänä päivänä? Miten tämä kansa suhtautuu tähän auttajaan? On koko ajan mukana ollut. Heillä on ystävä syytä häpeitä. Raskasti häpeitä. Mutta me olemme hyödynneet Herran. Ystävät, me olemme tällä paikalla tässä. Ja äsken me tätä elämäämme niin kauan kuin Jumala meille sitä suo. Ja hän kysyy. Varmasti meiltä jokaiselta sellaista ihmeistä kysymys, että hyväksytkö sinä minut matkaasi? Saanko minä olla sinut matkaseurallasi? Ja nyt se ratkaisu on sinun käsissäsi. Se on sinun käsissäsi. Sä vastaat joko myöntävästi tai kieltävästi. Kieltävä vastaus on, että minä haluan, mutta minä haluan, että muitakin hommia tässä tehdä. En minä koko sydämisyksi voi antaa tuo silmat, kun sehän näet, että mulla on kaikkea äväriä. Ei ole sitä mieltä meidän ystävät, että kun siellä ihmisyyskirjassa sanotaan siellä loppusäkeissä ihan tällä tavalla kaksi kertaa,
tämä kirjoitti ja sanoi, että koko sydämestään annoin, että tule Herra Jeesus. Tule Herra Jeesus. Amen. Meidän täytyisi olla tämä sama mieli. Sitten me voimme jättää kaiken ihan tähän paikkaan. Ja jos Herra haluaa ottaa, niin tule Herra Jeesus ja ota myös. Ota tällaisena kuin minä olen. Ota syntisenä miehenä ja myös syntisenä naisena. Ystävän pitää olla ihan vakuuttunut siitä, että ellei meillä ole tällainen mieli sydämessä ja kaipuu sydämessä. Me olemme niitä tyhjiä, tyhmiä neisyitä, jotka jäivät yljän tullessa ulkopuolelle oviin ja heille ei avattu. Kun he kolkuttivat avan meille, niin sieltä tuli sanoa, minä en valitettavasti tunnut teitä. Ja tulos oli ulkopuolelle jääminen. Kun tässä ei ole, oli tämä kaipaus sydämessä Jumalan puolella. Heidän ovet avautuivat, he pääsivät perille. Niin jos me tehtäisiin ystävät sillä tavalla sellainen yhteinen päätös, että kun minä iloisin tästä joukosta, mikä täällä tuli ja tuossa alussa pitää kokeilut, että täällä on niitä ihmisiä, jotka janoavat Jumalan puolella. Se on ihan täysin kosketettavina tässä. Että meillä säilyisi tämä. Mä tässä olen itse omasta elämässäni huomannut pikkusen semmoista, että kun olen siellä saarissa ollut ja siellä ei ole joku viiksi valu hylje ollut kaverina, on se sun mammakin ollut kyllä. Niin. Siellä tässä on pikkusen niin kuin villiin pyhä sydänkyyssä elämässä. Että sieltä tulee kaikkea muuta mukavaa ajatella. Nyt ei Jumala ole kieltänyt meitä tätä nautintoa, mutta tämmöistä ihmeellistä hienoa nautintoa, mutta hän kuitenkin haluaa, että häntäkään ei hyljättäisi, vaan hän saisi olla keskeisimmällä sijalla, sinun ja minun sydämessä. Pidetään ystävät tällainen, sovitaan porukalla, että pidetään tällainen mentaliteetti tulla takin sisään. Joo, tähän minä sanoisin, että aamina istumaan se puhutaan.